Morjensta. Se on lauantakipäivä kommeimmillaan. Lähettehän kahtomaan vähän ilmasta käsin toukotöitä. Viljan viljelyä lähettehän kuvaamaan. Nyt on semmonen tilaisuus tuossa. Tämä video tullut nyt ilmasta käsin, eli roneilla kuvaattaan. Kaikki paitsi tämä aloitus ja lopetus sitten. Lähettehän kahtomaan minkälainen pätkä sua. Seuraavan kerran, kun näette videota, niin ollaan sitten jo ilmassa. En ota siltä pellolta tällä ollenkaan nyt. Otan vaan sitten ilmakuvoa teille. Mutta lähettäähän lento. Pysykkehän kuulolla ja kanavalla.
Joo. No nythän siinä on toukotöitä tehty vähän sen videon muodossa. Saattiin vähän koneen videotakin pitkästä aikaa tosta. Nyt on tässä mökin pihassa, järvi on tulla takana. Tai jo lähtee sarvikkaalla vähän ajaamaan. En oo ajanutkaan pitkilleen, niin käyn pikku liian kiekan ajaamassa tuolla sille. En tiedä mitä touhua, että hainko pölökkyjä vai ajanko muuten vaan sille. Saapi nähdä nyt. Oli tarkoitus, että käyn tuossa pienen kiekan vielä. Mutta joo, siinä oli tosiaan teille 2023 toukotöitä pikkupätkä. Ilmasta käsiin nyt. Keli kyllä suosii nyt toukojen tekijätä, että vähän tuuleksi ja aurinko paistaa pilvettömältä taivaalta. Ja ihan lämmin. Hyvinhän nuo oli pellotti kuivana kuin oikein pöliinäkään. Mutta eipä siinä mitään, palauttaa asialle uusilla videoilla taas ja minun puolesta morjensta.